Jos tosiaan pikkusen siistisi tätä lohkoa. Lohkoa, että tulisi vähän edes asiallisemman näköinen tästä. Tässä oli mun hieno moottorin korva. Ihan itse tei. Kerran tippu moottori ja... oli vähän kaikkia tilannetta. Mä eilen tosiaan kokosin tuon, vaihdoin männerrenkaat ja kiertokangelaakerit. Ja sen jälkeen mä katsoin, että joo, tää jää 2 millialle ton lohkotaso. Ja sit vähän rupesin selvittää tota hommaa, että tämähän on niinku tosi matalapuristeinen jo vakionakin. 8.5 on niinku puristussuhde. Ja se sais olla sen verran tai vähän enemmän mieluummin. Tai se on siinä kiikunkaa, kun se nyt 8.5 varmaan on ihan ok, mutta tossa oli tosi paljon niinku laskettu sitä puristussuhdetta ihan liikaa. Liikaa, että mä vaihdan vakio männät sinne, kun saadaan vaan ne tossa loppuviikosta. Elikkä saadaan vähän niinku purkaa uudestaan toi alakerta ja silleen. Seuraavalla kerralla tietää vähän mitata ja koekasata ennen kuin laittaa nippuun. Tää on vähän tämmöstä välillä. Tässä on vähän tarkempi. Tää vielä tuo öljypumppu irti, niin saa tosta kolmas nelospytystä kans irti vaan. Kansi tosiaan lähtee tänään koneistamolle ja siihen hiotaan rasiseetit ja laitetaan imupuolelle uudet ohjurit. Sitten sinne vaihdetaan nokka, sinne tulee Volvo H-nokka, se on joku 12 milliä nostonen tehdasvirinokka. Jännä, kun siinä näkyy tommonen proppu, mutta ei sitä kyllä sormella tunne. Joo, kyllä se on nyt riittävä. Tää ykköspytty on vähän kyllä huonossa ottanut ruostetta, mutta kyllä tonnekin saatiin semmoset jäljet, että se ei oo kumminkaan niin justiinsa. Joo, nyt sit pitäis odottaa perjantaihin, niin saa noi uudet männät sinne ja sille sais ton sitten nippuu. Mut joo, kyllä mä uskon, että me päästään ihan alkuun tuolla. Tolla setillä, mitä nyt on tulossa. Saatais se 250 heppaa. Muistakaa tykätä tästä videosta ja tilata kanava. Katsotaan seuraavassa videossa, mihin ollaan edistytty. Tuskin ihan kauhean pitkälle. Mut joo, venällään osia ja muistakaa tilata ja tykätä ja kaikkea. Jeps, se on moro.